tunnelma, kaikki suunnistajat mukana. Se on se jokavuotinen haaste ja hyvä fiilis. Tunnelma, tapahtuma ja sitten näkee tuttuja. Tunnelma. Tunnelma on kaikista parasta siinä. Oman osuuden jälkeinen fiilis. No se tunnelma, mikä Jukolassa on, sitä ei voi oikein sanoin silleen kuvailla, mutta se on jäänyt mieleen. Tunnelma, ja tämä yhdistää huippusuunnistajia ja tämmöisiä tavallisia kuntosuunnistajia. Ehkä tämä niinku viesti silleen sytyttää, että porukalla pääsee juoksemaan. Just lähön odotus ja jännitys, ja tässä vaikka niinku on kuntoilijalla mukana, niin silti jännittää niinku aikana ykkönen numerolapussa ja kastarivistä lähteessä, niin nyt kuntoilijana niin täällä voi kokea saman jännityksen kuin nuo ammattisuunnistajat.